hauskaa kesäpäivää teille kaikille, meille kaikille ja lämpimästi tervetuloa Polkuformula-päivään. Taitaa olla muuten 23. kerta maalaismarkkinoilla ja 22. kerta Polkuformula-tapahtuma. Varmasti tuo tolpanjuuri on se merkki, millä lähdetään eteenpäin. Eli Team Kuivasen osuuskunta. Auto on numero 1. Tallipäällikkö Harri Väisänen. Haloo Harri. Ensimmäinen pari. Työntäjänä Antti Laari, ajajana Matti Väisänen. Toinen pari. Työntäjänä Eemeli Lantta, ajajana Jere Kaijansinkko. Varamiehenä Aleksi Lantta. Kova jengi. Todella kova jengi. Ja kelloa vastaan mennään. Ja auto on numero 3. Sinivalkoiseen autoon. Team Nimivahvat. Aika jo 5. nopeimmalla ajalla. Tallipäällikkö Katariina. Hei hei Katariina siellä. Ensimmäinen pari. Työntäjänä Nikke. Ajajana Patukat. Toinen pari. Työntäjänä Kimmo. Ajajana Eetu. Ja niin kuin aikaa jossakin sisäradalta kilpailuun starttaava kiertää ensin frisbee-asemalle 6 kiekkoa, 3 sisään. Sitten voi jatkaa. Ja numerolla 1 ajava Kuivasen osakaskunta lähtee suoraan päätä välitankkauspisteelle. Tulee vaihtoon, menee tästä frisbee-asemalle, tankkausasemalle ja maaliin. Sama kuvio kuin äsken, varmasti kaikki muistavat nämä säännöt. Sitten joukkue autojen taakse. Valmiina kilpailun starttiin. Nyt kyllä jännittää. Tervetuloa sieltä koulun pihalta vielä katsomaan. Vielä ehtii. Sieltä koulun pihalta tervetuloa. Tämä kestää vain hetken ja on sitäkin riemullisempi ja hauska hetki. Nyt kilpaillaan mies miestä vastaan, naista vastaan. Tiimit toisiansa vastaan. Kello käy ja kello ratkaisee paremmuuden. Onko joukkueet valmiina? Hyvä. Onko ajanotto valmiina? Onko lähettäjä valmiina ja maalimies ruutulipulla? Me lähdemme tästä eteenpäin. Paikoillanne. Valmiit. Nyt! Ja siitä lähdetään liikkeelle. Hurjalla kirillä lähtee sieltä ensimmäisenä Team Nimivahvat ja menee tuonne. Nikke ja Patu ottavat sieltä mittaa. Kuinka menee? Ensimmäinen ohi, toinen ohi, 3 sisään. 4 sisään, 5 sisään, aika hurjan nopea suoritus. 3 heitettiin sisään ja siellä on sitten osakaskunnan Harri Väisäsen joukko jo juomapaikalla. Ja nyt tämä juomapaikka on aina ollut hyvin ratkaisevassa roolissa. Mitä siellä oikein tapahtuu? Pillistä vedetään aika iso muki ja niin kova kuin suinkin elimistö sietää, ja nyt lähdetään sieltä jatkamaan matkaa. Osakaskunta selvitti tuon etapin varsin rivakasti, ja nyt tulee vaihto. Antti ja Matti tulevat maalilinjalle, Eemeli ja Jere täysillä eteenpäin. Ja he menevät nyt tuonne frisbee-paikalle tuosta noin, ja auto ajetaan sinne alueelle, ja toisena sitten lähtevät täältä Kimmo ja Eetu. Ja kovalla tempolla, kovalla vauhdilla painetaan tuonne juomapaikalle, tankkausasemalle ja samoin lähtevät sitten frisbee-asemalta eteenpäin. Hurjan hyviä suorituksia frisbee-asemalla, erittäin hyviä, nyt on kello kovilla. Ja siellä hypättiin lennossa, tehtiin tuo vaihdos vielä. Ai, kello käy, mutta niinhän se pitääkin käydä. Miten nopeasti tästä oikein selviydytään? Juomapisteellä molemmat ottavat mittaa toisistaan. Ja pohjaan asti ilman muuta. Ja nyt tullaan sieltä sitten autolle aivan hetken kuluttua. Aika kauan kestää, mutta tässä on nyt taistelun makua. Tullaanko rinta rinnan maalilinjalle? Ja kello ratkaisee kenties tämän päivän mestaruuden.
Vielä imetään pillistä juoma-asema tankkauspiste. Ja sieltä tulee sitten. Tulee maalilinjalle. Ensin Katariina. Team nimi vahva. Ruukolippu heiluu. Eikä paljoa häviä. Sitten myöskään Kuivasen osakaskunta. Olipa startti. Kertaa kaikkia mahtava startti. Hyvä peli. Ja yläfemmat siellä noin. Kivet aivan loistavaa toimintaa. Ja pohkeet kesti. Eikä mennyt nivelsiteitä. Oli hyvin treenatut kropat. Seuraava pari. Aika ajojen 4. nopeimpana Flavion tiimi Hockey Racing. Ja 3. Team Torikka, Mariannen joukkue. Tämä on kovaa peliä, tämä on raakaa peliä, mutta antaa olla. Täältä pesee. Hyvä meininki. Auto numero 3 on siellä Flavion auto. Siellä ovat ensimmäisenä parina Noa ja Arla. Menikö oikein? Meni. Toisena parina Ronja ja Len. Ja sitten aika ajoin 3. Team Torikka, Marianne joukkue. Ensimmäinen pari Ville ja Pekka. Toinen pari Akseli ja Jenna. Kaikki meni oikein. Hyvä. Sitten vaan katsotaan kelloa. Autoon mennään vasta sitten, kun tulee varsinainen komento. Kilpailu ylituomari Marko on täällä valmiina. Erittäin terävä katse. Ajanotto valmiina. Markku ja Pekka valmiina. Hyvä. Kelloissa on virtaa. Ajajat ovat valmiina. Työntäjät ovat valmiina. Ja sitten lähdetään. Paikoillanne. Valmiin. Nyt! Noin lähdetään. Oi! Tiukka oli kyllä. Tuossa Flavion joukoissa Noa ja Arla. Ja suoraan sinne. Team Torikka. Vetää tuonne hyvin. Ollaan linjoilla. Onko 2 on sisällä? 2 on sisällä. 3 pitää saada. 3 on sisällä. Ja nyt jatketaan. Team Torikka. Ville ja Pekka painavat sieltä hurjaa vauhtia. Nuolemalla vedetään nuo sikaanit, niin kuin oikein onkin. Ja tullaan sieltä sitten tankkauspisteeseen, josta muuten lähtee jo sitten Flavion joukko Noa ja Arla tänne vaihtoon. Olipa rivakka juonti. Ja vauhdissa mentiin, vähän meni nilkoille, mutta meni omille. Ja nyt sitten, siellä on Ronja työntää, Lenni ajaa. Ja mennään suoraan. Ohoi. Nyt nähti päivän kovin kolani. Auto tulee sille alueelle, minne pitääkin. Ja 3 menee suoraan. Valtavaa työtä, erinomaisen hienoa työtä. Ja täältä tulee sitten Torikka, nopea vaihdos ja siinäkin vähän kolhitaan. Akseli ja Jenna painaa hurjaa vauhtia. Ja heillä on selkeä päämäärä tieto. Nyt pitää päästä tuonne juoma-asemalle välitankkaukseen niin pian kuin suinkin mahdollista. Missä on jo Flavion joukkue, Ronja ja Lenni. Ronja istuu autossa ja Lenni juo ja saa juotua ennätysajassa. Ja tullaan maalilinjalle. Nyt tulee varmasti huippuaika. Ja tuosta noin ruutulippu heiluu. Nyt mentiin kovaa eikä meinattu. Ja erinomaisen hyvin meni frisbeen, meni juomiset, meni kaikki. Ohoi. 2 3 parista on jo melkein valmiin. Team Torikka tulee sieltä, viimeisetkin pisarat vedetty. Akseli ja Jenna. Jenna työntää Akseli. On ajajana
Ja nyt ollaan maalilinjalla. Tuosta noin kellot seis. Ja homma on pelattu. Nyt kävi kyllä keuhkoihin ja jalkoihin ja koko kroppa huutaa. Vai mitä? Ai, nyt on kova. Nyt on nimittäin grande finaali. Sana varsinaisessa mielessä, nyt ratkaistaan viimeistään. Mikä joukkue vie Suomen mestaruuden tällä kaudella? Mikä joukkue vie Suomen mestaruuden tällä kaudella? Jännittävä hetki. Viimeinen pari valmiina taisteluun. Team Vauhti Koho lähti autolla numero 1 vähän taaempaa. Tallipäällikkö Kari Hakuli. Nyt ei olekaan sitten ihan hirveä kiire, koska mehuasemalta eli tankkauspisteestä loppuu juotava. Ja tähän väliin odotellessa aivan tätä viimeistä finaalia otetaan arvonta. Se mikä oli palautejutut tuolla koulun sisällä. Eli antamalla sinne palautetta pääsee arvontaan, missä on mukavia palkintoja. Mitäs ne muuten olikaan? 20 € lahjakortti pikkupuotiin. Ja täältä tulee 1 lappu ja voittaja on... Saako lukea mitä tässä kerrotaan? Oli tosi kivaa! Hienoa palautetta. Julius Kero voittaa lahjakortin pikkupuotiin. Ja sillä hän saa vaikka kuinka hurjan paljon jäätelöä. Niin, Team Vauhti Koho, tallipäällikkö Kari Hakuli. Ensimmäinen pari, Marko ja Tommi. Sieltä. Toinen pari, Mikke ja Miia. Hyvä. Ja vastaan asettuu sitten Team Ski Garage, eli hiihtotallin joukkue tallipäällikkönä Janus. Ensimmäisessä parissa ei mitään muutoksia. Tintus työntää, ajajana on Power Pia. Toinen pari on veikattu ukkosta illaksi. Sanna Salama! Sanna Salama työntää, ajajana on Dynamite Dani. Näillä joukkueilla lähdetään aivan pian liikkeelle, kun me saamme mehuasemalle vaan tarpeeksi tavaraa. Aika hyvin on kyllä mehua mennyt tässä kilpailussa. Ja sehän oli perustarkoituskin niin, että nestetasapaino pidetään hyvänä. Ja heti kun kilpailun ratamestarin apu tuo sieltä mukavasti mehua lisää, niin pääsemme tähän jännittävään palkintojen jakoon. Ei paljon, no ei vielä. Vedetään ensin tämä viimeinen pari uunista ulos. Ja sitten. No niin, sieltä tulee mehu. Mehu kannussa. Riittääkö tuo määrä? Jos tulee uusinta lähtöjä vielä monta. No ei tule. Kyllä kello ratkaisee Pettilän Grand Prix mestaruuden aivan hetken kuluttua. Veikkaan, että 5 minuutin kuluttua me olemme jo paljon viisaampia. Paljon viisaampia. Kilpailujohtajalla on jo kunniakirjat kaikille kilpailuun osallistuneille. Ja nyt sitten mehumukit täytetään tuolla. Ja kun saamme luvan, lähdemme liikkeelle. Mikäs siellä on tilanne? Kestää vielä hetken, mutta vain hetken.
Joko mukit on täynnä? Aivan pian. Täällä joukkueet käyvät jo kuumana. Nyt pitäisi päästä jo liikkeelle. Joko pystytään ajamaan, joko lähdetään. Peukkua tuli, hyvä. Sitten. Team Vauhtikoho lähtee siis autolla numero 1. Muutaman metrin takaa, aikaa jo toisena. Ja Team Karas, Ski Karas. Aika jo 1 lähtee maalia lähtölinjalta. Kaikki on valmiina, yleisö on valmiina, eikö niin? Nyt katsotaan mikä on tämän päivän paremmuus. Onko voittaja jo selvillä vai ratkeaako se vasta seuraavan parien aikana, seuraavien parien? Onko Eerolla kamerat viritetty oikein hyvä, ajanotto edelleen hyvin lahjomattomana? Paikoillanne, valmiit, nyt! Kellot käyntiin ja nyt lähdetään. Team Ski Karas ensimmäisenä tuonne pistiasemalle. Ja nyt sitten 6 kiekkoa, 3 pitää saada sisään. Eka ohi, toka sisään, 3 ohi, 4 menee sisään, 5 ohi ja 6 sisään ja 3 on siellä. Ja nyt lähdetään. Kintus työntää, vetää siellä aivan hurjana. Kove Pia ohjaa. Ja tehdäänkö siellä vielä vaihdos, kun tullaan juoma-asemalle? Ei ilmeisesti. Samaan aikaan siellä on jo Team Vauhtikohot juoma-asemalla valmiina. Heillä on edessään vaihto ja myöskin edessä sitten frisbee-asema. Ja sieltä tulee Mikko ja Minna. Noin, siitä valmiiksi ja lujalla tempolla jatketaan matkaa ja mennään frisbee-asemalle. Ja hurjalla vauhdilla vaihdetaan tuossa, oi. Meinasi tulla pikkusen vahinkoa, mutta ei onneksi ja sitä ei lasketa. Ski Karas, Sanna Salama, Dynamite Dani. He menevät hurjalla vauhdilla tuolla. Työntäjänä on Sanna Salami ja Dynamite Dani menee tuolla. Ja nyt on kyseessä, miten pystytään tuo juomakuvio hoitamaan mahdollisimman nopeasti. Samalla kun täällä on vauhtikohot ja saavat ne 3 kiekkoa tuonne sisään ja jatkavat matkaa. On tämä ollut jännittävää ja edelleen jatkuu jännittävänä. Minkälaista aikaa tulee näiltä 2 ryhmältä? Ski Karas juomapisteellä. Sinne tulee myöskin nopeasti Vauhtikoho. Ja aivan hurjaa taistelua. Ja nyt tullaan. Kannustusluotot juoksevat mukana. Sieltä tulee sitten Sanna Salama, Dynamite ja kello 5. Upea suoritus, aivan mahtava suoritus. Mutta mitä sanoo kello? Kohta se nähdään, mutta ennen kaikkea myös seuraamme jännityksellä. Miten Mikke ja Miia, Marko ja Tommi, heidän joukkueen Vauhtikoho. Sieltä tullaan. Vielä viimeiset sisäät on vedetty. Ja viimeinen oikein vasempaan taittuva mutka. Ja tuosta tullaan maalilinjalle. Ja ruutulippu heiluu. Onnittelut kaikille kilpailijoille ja tiimeille kokonaisuutena. Mikä päivä! Loistava ilma, loistava taistelu, hurja määrä kilpailijoita ja oikealla asenteella. Ari, mahtava paikka-ajoin 1 ja 2. Huima taistelu. Nyt voi sanoa, että oli vain onnistujia. Tämä oli upea nähdä. Kerta kaikkiaan loistavaa työskentelyä. Ja nyt sitten Marko Niemi on elämänsä paikassa pistämässä lappuja paremmuusjärjestykseen. Ja minä yritän pysyä kelkassa. Oho, sanoi hän. Päivän 6. nopein. Ja näihin kaikkiin on huomioitu se, että jos on ollut tyttö mukana ajajana, työntäjänä, niin siitä saa 10 sekuntia hyvää.
Kuudenneksi tämän päivän upeassa kilpailussa 12. heinäkuuta 2025 Pettilän Grand Prix, Suomen mestaruuskilpailu polkuformuloissa. Vauhti kohoo! Tallipäällikkö Kari Hakuli, Mikke Peltonen, Miia Hakuli, Marko Peltonen, Tommi Salo ja valmentajana Tommi Hakuli. Upeaa työtä. Kuudenneksi nopea. Ja aika vielä 2:26:45. Viidenneksi nopein. Hyvät naiset ja herrat, arvon kilpailijat, kaikki juniorit. Jännitys tiivistyy. Aika 2:24:66. 2 sekuntia nopeammalla ajalla. Viidenneksi Team Torikka. Marianne tallipäällikkönä, Ville ja Pekka ensimmäinen pari, toinen pari Akseli ja Jenna. Ootte te kovia. Aivan mahtavaa työtä. Team Torikka siis tänään 5. Päivä 4. Ajalla 2:20,64. 4 sekuntia nopeampana kuin edellinen. Nämä ovat kovia aikoja. Vertailussa esimerkiksi aika-ajoa. Team Kuivasen osakaskunta. Hei, mikä aika! Harri Väisänen, tallipäällikkö. Antti Laari-Matti Väisänen, ensimmäinen pari, toinen pari. Eemeli Lantta, Jere, Kaijan Sinkko. Ja varomiehenä vielä ottaa kyllä isot kunniat Aleksi Lantta. Olipa kova. Siellä aika monessa tiimissä vähän niin kuin jo hikoillaan ja katsotaan, että mitähän sieltä vielä tulee. No meillä on 3 vielä jäljellä. Palkintokorokesijoitukset on vielä jäljellä. Hyvät naiset ja herrat, kaikki me täällä, uskokaa tai älkää, 3. sijoittui aivan käsittämättömällä kovalla ajalla. 2:16,03. Nimivahvat! Ja joukkuessa hiihtivät, no ei nyt voi sanoa hiihtivät, menivät 1 miljoonaa, tallipäällikkö Katariina, Nikke ja Patudok, Kimmo ja Eetu. Aika-ajossa 5. ja nyt podiumille 3. Kaksi on vielä jäljellä. Ai, täällä aika monella on niin kuin tutinaa vähän sormenpäissä, että mitäs sieltä tulee, niin kuin Mertaranta sanoo. Toiseksi, ja mennään jo ajassa alle 2 minuutin. Käsittämättömän kova suoritus, pitkä rata, paljon vaikeita tehtäviä. Aika 1:49,25 on Ski Karas! Loistava suoritus. Aivan loistava. 2 ilman jyvityksiä 2:09, nyt 1:49,25. Ja sieltä tulee Team Karas, Ski Karas tulee tuonne kakkospaikalle. Ja kuka mahtaa olla sitten voittaja? Mikä joukkue voisi olla tänä vuonna voittaja? No, joukkuehan on Hockey
Hockey Racing! Noin 9 sekunnin erolla Ski Karas, Hockey Racing 1.35.25. Ja Hockey Racing tiimissä kilpailivat tallipäällikkö Flavio, ensimmäisessä parissa Noa ja Arla ja toisessa parissa Ronja ja Lenni. Aivan mahtava suoritus. Ja Team Ski Karas, tallipäällikkö Janus, ensimmäinen pari Tintus, Power Pia ja toinen pari Sanna Salama, Dynamite Dani. Siinä on siis joukkue. 3 parasta ja palkitaan juhlavin seremonioin. Hockey Racing, Ski Karas. Ja kolmantena vielä Nimi Vahva. Upeaa työtä. Kiitos kaikille kilpailijoille. Kiitos kaikille tiimeinä. Kiitoksia teille arvoisa yleisö. Kiva kun olitte mukana seuraamassa ihan finaaliin asti. Näin me pikkuhiljaa päättelemme tältä lavalta. Me jatkamme vielä tuolla koulun puolella ja katsomme, että siellä vielä maalaismarkkinat hetken aikaa jatkuvat. Mutta näin on meidän Pettilä Grand Prix upea kilpailutapahtuma saatu päätökseen. Joukkue liputettua ruutulipulle ja näin kaikki on valmista sitten suunnitelmiin, mitä tapahtuu vuoden kuluttua. Ja kuohuvaa siellä näyttää roiskuvan. Oikein hienoa, mukava tapahtuma. Oikein hauskaa kesää kaikille ja vielä ehtii mukavasti maalaismarkkinoilla vaikkapa syömään hernekeittoa tai juomaan kupillisen kahvia ja ottaa sitten munkit sieltä. Voittajana helppo hymyillä, mutta niin on myös kakkosten ja kolmosten. Tällainen päivä tänään. Oikein mukavaa päivän jatkoa kaikille.